HJK vastaa Pallokissat, naisten liigaottelu alkamaisillaan aivan hetken päästä. Hanna Kapiainen odottelee vielä hetken aikaa. Ottelutuomari puoltaa pillin ja näin lähtee peli käyntiin. HJK tutuissa sinivalkoraatapaidoissaan ja Pallokissat sitten mustissa asuissaan tänään. Pääsee väliin Summanen, mutta niin epäonnistuu myös Summasen syöttö. Sen jälkeen tulee Pallokissat. Kröger vasurilla lähtee laukaus, mutta vähän heppoiseksi jää tuo laukaus. Hyvä yritys siitä huolimatta jälleen aina Krögeriltä. Joo, kyllä ennakkoluulottomasti Pallokissat pelaa ja niin kuin Aki Moilanen myös ennen peliä, kun hänen kanssa keskusteli, niin sanoi, että kyllä he on panostaneet myös siihen, että pystyisi hallitsemaan palloa tuolla vastustajan kenttäpuoliskolla. Sekin Summanen aika rohkea syöttö ja siihen pääsee Kröger väliin. Saako jalkaa vapaaksi? Ei pääse ohi Saaresta. Saaren purku kuitenkin suoraan Kauppilan jalka ja kaukaa laukaus Kauppilalta. Kova laukaus, siinä näyttää myös Kauppila sitä oveluuttaan. On yllättää Minna Meriluodon ensimmäisen kerran tällä kaudella, mutta ei joudu Meriluoto torjuntatyöihin, mutta maalin katolle pallo putoaa. Nyt tarjoaa sekä Rinkinen että Summanen lyhyttä vaihtoehtoa, myös Hakala jää vähän siihen väliin ja näin kuvion kautta tullaan. Summasen pelaa Grönlundille, Grönlundin keskitys hyvin, tulee Talka on paitsiossa ja Sulku torjuu vielä tämän Talkan laukauksen. Pitkä ura takana ja nyt lähtee Hakala, Sainio odottaa ja pelaa Hakalle. Hakala ehtii pallo, kiertää Sulkun, sen jälkeen maali tyhjillä, mutta sen verran pienessä kulmassa Hakala, että laukoo päin Auvista. PK35, että nyt tulee sitten todellinen testi siitä omasta tasosta näissä kärkimatseissa. Hakalalta keskitys maalille, hyvin tulee, Sainio saa pallon, pääsee vielä kääntymään, mutta siinä on Mönkkönen lähellä, laukaus tulee, mutta yli maalin menee. Essi Sainion laukaus, hyvin kuitenkin hakeutuu tekopaikkaan. Kokenut HJK-pelaaja. Siinä lähellä on Mönkkönen, mutta hyvin pitää kädellään Sainio poissa. Kyllä, mutta kyllä Sainiokin vääntää itsensä tuolta väkisin vapaaksi, eli hieno yksilösuoritus. Ilvestä vastaan siis komea vapaapotkumaali, se tuli toki vähän lähempää vastustajan maalia ja topparit sinne nostetaan maalille. Ja nyt Kauppila siinä katselee vähän siihen suuntaan, että mitäkö tästä juonitaan sitten. Kyllähän tästä suoraakin voi kokeilla Kauppila. Ainakin vauhti on vähän sen mukainen ja kova laukaus tulee! Erinomainen laukaus! Meriluoto venyttää kuitenkin näppisä tielle ja riman kautta yli. Siinä näyttää sekä Kauppila että Meriluoto parasta osaamista. Fantastinen laukaus, mutta onpa upea tor. Hoitaa tilanteen kuitenkin mallikkaasti ja näin pallo Anni Hänniselle. Kröger. Ja nyt tulee pallo sinne kulmaa kohti enemmän ja heti tästä tulee tilanne. Hyvä haasto Krögerille, nyt on taustalla Kauppila! Arna! Pallo maalissa! Ei ole lippu pystyssä! Näin siirtyy Pallokissat johtoon! Ja tämä on myös ensimmäinen maali, jonka Minna Meriluoto päästää tällä kaudella. Näin päättyy lähes 400 minuuttia kestänyt putki HJK:lla ilman päästettyjä maaleja, mutta Moilasen ohjeet menevät perille. Krögeriltä erinomainen haasto, syöttö taustalle. Ja ei siinä Arna ole paitsiossa. Siellä on Alakomikin vielä alapuolella, eikä siltikään varmasti olisi ollut paitsiossa. Tästä kuvasta sen parhaiten näkee. Kyllä, pitkä pallo sinne vastustajan laitapakin selustaan. Alakomi on ollut ylempänä. Kröger voittaa ensimmäisen vastustajansa takaviistoon. Kauppila vähän joutuu venyttää ja Arna varmistaa tuolla kosketuksella vielä, että se menee sisään. 3 syötön käytännössä nopea hyökkäys ja juuri niihin tiloihin, niin kuin sanoit, mitä Moilanen painotti tuolla, mistä ne pitkien pallojen paikat löytyy. Hirvonen. Tuntuu siltä, että HJK on vähän omaa syöttötempoa pyrkinyt nostamaan, mutta se päättyy pallon menetykseen. Kröger vastassa on Naumanen. Kröger päättää laukkuun! Ja todella komea! Näin heilahtaa! Aino Krögerin vasuri, se vasuri, josta on puhuttu. Se on kauden 4. maali ja Pallokissat 2-0 johtoon.
Loistava yksilösuoritus. Kröger kuljettaa vielä lähemmäksi. Pikkasen ihmettelen, että Naumanen ei ota tota vasuria pois enemmän, koska tietää tasan tarkkaan sen, että Aino Kröger haluaa sen pallon aina vasemmalle jalalle. Ei toki ehkä ehdi, kun joutuu peruuttaa vielä taaksepäin tuossa tilanteessa. Mutta loistavasti Kröger katsoo, missä Meriluoto on, missä on aukko. Ja hieno sijoitus, kova laakalaukaus nurkkaan. Ja nyt on HJK pinteessä. Isältä Rami Rantaselta peritty kuti ja kaukolaukauksiin pystyy, hän on nopea, hän on uhka syvyyteen, pystyy haastamaan, mutta nyt palloja pitää saada ylemmäksi, jos HJK meinaa edes päästä niille alueille, mistä Rantanen voi laukoa. Naumanen heittämään, Naumanen nyt siirtynyt tuonne vasemmaksi toppariksi. Hyvönen eteenpäin, Hakala. Sainio nätisti pelaa yhteen, Talka ei ehdi pallon kunnolla, saa kuitenkin itselleen ja Tuikka! Tuikka kavennus maalin! Jos niitä maaleja on saatu odotella, niin nythän niitä tulee melkoisessa ryppäässä. Ja näin Moona Talka, kauden toinen maali ja HJK:lle vielä paljon toiveita tässä ottelussa, jotta pisteisiin on saumaa. Siinä on oikeastaan Winter ja Mönkkönen sekoittamassa toistensa puolustamista, uhrautuvaa pelaamista, joka koituu kohtaloksi ja Talka Tuikka. Siinä on intohimoista taistelua loppuun asti. Miettinen ja Hyvönen molemmat tappelevat täysillä viimeiseen asti ilmapallosta ja törmäävät yksinkertaisesti. Kauppila hienosti hoitaa tilanteen ja pelaa vielä Jukaraiselle. Jukarainen menee sinne kulmalipulle rauhoittamaan, pelaamaan sekunteja pois kellosta. Ja näin päättyy! Se oli 3 minuuttia, jota lisäaikaa tuli ja nyt pääsee juhlimaan Aki Moilanen. Kauden isoita voittoa. Kuopiolaiset tulevat Helsinkiin ja ryöstävät pisteet. Komeilla maaleilla ei tässä mitään. HJK:lla oli pallohallinta, mutta pallokissat oli terävämpi maalipaikoissa ja Minna Meriluoto yllätettiin 2 otteeseen ensimmäistä kertaa tällä kaudella ja tämä on iso yllätys.